officially in Norway. Moi kaikki! Päästiin nyt Norjaan. Norja näkyy mun takana. Ollaan pienessä kylässä, jossa asuu noin 230 ihmistä. Lähettiin aamu 5, ajettiin noin 6 tuntia leviltä tänne kylään. Ja mä näytän ihan kohta teille täältä maisemia. Ja musta oli kauhean hauskaa, heti kun me päästiin rajan yli Suomesta Norjaan, niin heti alkoi näkyä tämmösiä, ei ihan vuoria, mutta heti ei ollut semmonen tasainen maisema enää. Että alkoi tämmöisiä kukkuloita näkyy ja sitten pieniä mäkiä. Ja tosi kaunista. Norja on tosi kaunis paikka. Mut joo, me nähtiin poroja bussissa, kun tultiin tänne. Ja sitten jos katsotte mun taakse, niin näette ton pienen kylän tuolla. Tää on siis pieni norjalainen kalastuskylä. Ja sen nimi on... Mä en nyt muista sitä norjalaista nimeä, mutta täällä asui ennen norjalaisia ja sitten ne lähti pois ja sitten 1700-luvulla suomalaisia muutti tänne, niin siksi tämän lempinimi on Pikku Suomi. No, me. Kävelään täällä rantaa pitkin. Tuolla näkyy toi Arktinen meri. Jäämeri, onko se suomeksi? Ja mä halusin sanoa, että Suomella ei ole yhtään rajaa tämän meren kanssa. Että Norja menee kokonaan Suomen pohjoispuolen yläpuolella. Että meillä ei ole tätä merta, että pitää tulla Norjan puolelle näkemään. Mut ja sitten tällä puolella mun takana on toi pieni kylä. Sinne mennään lounaalle. Vaan hetken päästä. Kasviskeittoa. Ja sulla on lohi tai kalakeittoa. Go, go, go! Fingers at the birds. Damn. Nice. That's enough for me. I can't feel my legs. Run. I can't feel my legs at all. Go, go, go. What? I would love to throw a snowball at you. Because I'm so bad. Oh, there's some still right there. Yeah, but I died, so here's the hint. Eka ryhmä on nyt päässyt bussilla takaisin Helsinkiin. Tultiin sieltä mökiltä tämmöiseen toiseen pieneen huoneistoon. Ollaan oltu täällä 1 yö ja nyt illalla toka ryhmä tuli bussilla Helsingistä tänne leville. Ne oli iltapäivällä ja aamulla tuolla Rovaniemellä. Teki saman jutun, minkä mä tein.
6 päivää sitten ja mä tein joulutorttuja. Viime viikko oli siis ihan sika täynnä. Mä tein ihan kaikki aktiviteetit, jotka täällä oli mahdollista tehdä. Eli huomenna aamulla ohjelmassa on hiihtoa. Menen sinne vuokraamolle kello 9:30. Mulla on mun omat sukset ja sauvat, niin mä vaan tuonne mukaan. Nyt on vähän enemmän latuja auki, niin meidän ei tarvi mennä bussilla minnekään paikkaan etsiä latuja, vaan mä luulen, että heti siitä vuokraamon edestä voidaan vaan laittaa sukset jalkaan ja lähteä hiihtämään niitä latuja täällä levin ympärillä. Niin se on kivaa, kun enemmän latuja on auki, voi vähän nähdä eri maisemia kuin viime viikolla. Ja sitten tämän hiihdon jälkeen mä luulen, että ohjelmassa on lumikenkäkävelyä. Että ollaan taas siinä samassa vuokraamossa, vuokrataan nämä lumikengät ja mennään kävelee tonne metsään. Mä toivon, että ei ole liian jäistä, koska viime viikolla oli aika kylmä. Sitten nyt pari päivää on ollut plussaa, jopa vähän vesisadetta. Ei ole ollut niin kuin parhaat kelit siinä mielessä, jos haluaa tehdä näitä kaikkia lumijuttuja. Mutta ei ole ainakaan ollut kylmä. Mutta mä toivon, että ei kuitenkaan ole liian jäistä, että olisi vaikeeta kävellä lumikengillä. Okei, mä just hiihdin taas tänään, tai siis tällä viikolla toi reitti oli vähän pidempi, kun noita latuja oli lumitettu, niin lähdettiin ihan siitä vuokraamon edustalta. Mä vähän opetin meidän ryhmää, miten laittaa monot tämmöiseen sukseen kiinni, koska se pitää laittaa tällä klipillä, että se ei ole niin yksinkertaista. Mä voin nopeasti näyttää. Tässä monossa on tämmönen metallijuttu. Ja sit sen ympärille toi suksi kiinnitetään. Eli se menee tähän. Se mono pitää laittaa, jos mun käsi on kenkä, se kenkä laitetaan tälleen. Kun sen kärki on tässä kiinni, niin sitten tämä juttu laitetaan alas. Klip, tälleen. Ja sitten se kiinnittyy tohon. Niin tolleen se suksi sitten toimii. Niin mä autoin kaikkia näitä ihmisiä, kun ne oli hiihtämässä ekaa kertaa. Mä autoin niitä laittaa sukset jalkaan. Ekakertalaisille tämmönen hiihtäminen on yllättävän vaikeeta, niin aika monet kaatuili. Mä yritin auttaa, mä yritän kertoa vähän tekniikkaa, mutta se on vähän semmoista, että se pitää itse oppia. Kyllähän niitä perusteita voi vähän silleen kertoa, mutta sitten kumminkin. Ja sitten myös tällä viikolla on yllättävän jäistä, niin se suksi liukuu vähän enemmän kuin viime viikolla. Ja sitten oli mäkiä vähän enemmän, niin se oli vähän vaikeampaa mun mielestä. Mut joo, mä menen tiputtaa nyt nää ja seuraavana on lumikenkäilyä. Tää maa on ihan jäinen, kuten näette esim. Tässä. Se on ihan jäätä. Niin siksi se on tosi liukas myös. Tosi liukasta kävellä. Niin Suomessa sen takia laitetaan tämmösiä pieniä kiviä tähän tielle, että se helpottaa kävelemistä. Niin jos kävelet tiellä, mieluummin kävelkää tässä, missä on näitä kiviä, kun se on vähemmän liukasta. Do you want to scream something? What? Scream something. Yeah, Do you want? it's cold! 1, 2, 3. Cold! Beep, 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 beep. Väsyttää. Does someone want French We got fries? to deep fry the French fries. Yeah, if you don't want the French fry, I'll take Oh, it. look. Reindeer. Cute. You would like a French fry?
Joo, ton lumikenkäilyn jälkeen meillä on nyt jacuzzi-vuoro tämmöisessä igloo-saunassa. Niin ette oikein näe mua, mutta tuolla mun takana on toi Pore-allas. Sitten tässä mökissä on igloo-sauna. Eli mä voin laittaa kuvan tähän teille, tähän videoon. Mut tältä se näyttää ja sitten kynttilöitä tuossa ympärillä. Ja tosi hyvä fiilis täällä. Tosi tunnelmallista. No, tästä lähtee nää 700 plus portaat. Mennään. Oi, onpa paljon portaita. Mulla on niin paljon vaatteita. Niin on aika kuuma olo just nyt. Luulen, että ollaan oikealla tiellä. Niin kiipeen nämä viimeiset portaat. Ja toivottavasti löydetään tää paikka. Enää ton verran portaita. Ei liian paha. Jee, pääsin huipulle. Ei paljon näe mun takana, mutta tuolla mun takana on levi. Kiipesin noin 700 plus portaat. Kyllä väsyttää. Ja nytten mun edessä on toi Saamiland-museo, niin sinne seuraavana. Nyt mä kuljeskelen täällä Saamilandin ulkoalueella, jossa ne näyttää näitä eri rakennuksia, missä nämä saamelaiset asuivat. Siksi täällä museossa on myös tää ulkoalue, että täällä voi kiertää semmoisen pienen polun, joka menee ympyrää, ja täällä on sitten näitä eri rakennuksia, joita voi katsoa ja vähän lukea niistä. Mun pitää käydä tää aika nopeasti, kun täällä on -20 tänään ulkona. Ja mä jätin mun paksuimman takin tonne sisälle. Nyt mä oon matkalla takas näitä portaita alas. Mä luulen, että mä menen takas mun kämpälle. Ja sitten ehkä syön jotain pientä ja menen sen jälkeen kahvilaan juomaan iltapäiväkahvit. Nyt on, oliko se kello 1 ja auringonlasku on alkamassa. Videolla se ei näy niin hyvin, mutta niin kuin mun omilla silmillä näkee, että aurinko on laskemassa nyt ja nämä ulkovalotkin on laitettu jo päälle. Että levillä just nyt aurinko nousee noin kello 11 ja sitten laskee noin kello 1. Eli on silleen 2 tuntia päivänvaloa, mutta sitten kuitenkin auringon lasku ja nousu kestää aika kauan, niin ei se ole silleen ihan pimeetä. Mut kuitenkin noin kello 3 on silleen tosi pimeetä jo, että sen takia mä nyt lähden kävelemään täältä metsästä pois. Vaikka onhan täällä nämä valot, että ei se kuitenkaan haittaisi mut. Joo, sitten kahvin jälkeen mä varmaan menen. Täällä on, kun mulla on tänään vapaapäivä, kun noi muut meni Norjaan. Ja se bussi oli niin täynnä, kun se oli loppuun myynty. Ja mä menin viime viikolla ja mä en ihan viittinyt mennä -20 Norjaan uudelleen. Päätin jäädä sitten tänne ja ne 2 muuta organisoijaa meni sinne sitten mun puolesta. Niin se pointti on, että ton kahvin jälkeen mä varmaan menen, täällä levillä on semmonen
Levi Waterland. Mä nyt unohdin sen nimen, mutta joku semmonen pieni kylpyläpaikka, niin mä käyn tsekkaa sen sit iltapäivällä tai illalla. No se on 8 saakka auki, niin piipahdan siellä ja katon minkälainen se on. Niin. Joo, semmonen suunnitelma mulla on tälle päivälle. Kameralla on vaikea nähdä, mutta toi kuu on ihan massiivinen just nyt. Livenä se näyttää niin kauniilta, siinä on vähän pinkkiä väriä myös. Mä oon nyt huilaillut täällä mun kämpillä noin 2 tuntia ja mä nyt valmistaudun menemään tonne Waterworld Leviin. Niin mä näytän teille mitä vaatteita mä laitan päälle ennen kuin mä menen ulos ja kävelen sinne. Eli tänään täällä Levillä on ollut ehkä noin -19 ja -23 välillä, noin Celsiusta siis. Niin tänään on ollut aika kylmä päivä, niin mä oon myös laittanut enemmän vaatteita. Joo, esimerkiksi aamulla kun mä menin tonne kävelylle ja tiesin, että mä aion olla aika kauan ulkona, niin mä laitoin päälle tämmösen aluspaidan ja sitten tän päälle mä laitoin tämmösen fleece-takin. Eli tää oli sitten tän paidan päällä. Sitten housuja mulla on 2, eli verkkarit ja sitten tän alla mulla on myös tämmöiset pitkät alushousut. Näyttää vähän oudolta videolla. Ja sitten mulla on 2 paria sukkaa, eli tän alla on normaalit sukat, semmoiset pitemmät. Ja sitten niiden päälle mä laitoin nää villasukat. Ja sitten mä en nyt laita vielä toista takkia, mutta jos esimerkiksi se päivä kun mä kävin laskettelee oli -15, mä tiesin, että mä oon ulkona monta tuntia päivässä ja menen rinteitä alas, tuuli tulee naamaan ja ehkä istun siellä tuoleilla, en tiedä. Mutta mä tiesin, että on ulkona aika kauan ja sitten tänään mä tiesin, että on ehkä parisen tuntia ulkona myös. Niin sit mä laitoin tän vihreän päälle tämmösen ohuemman takin. Ja tämmönen, ehkä tää on tämmönen retkeilytakki, niin mä laitoin tän vihreän päälle. Eli se oli 3. paita tai 3. toppi. Ja sitten tän takin päälle mä laitoin sit mun talvitakin. Et mulla oli tämmönen. Et mä laitan sit nyt tän myös päälle. Mä käytän vaan 3 toppia. Kun en aio olla ulkona, mä vaan kävelen suoraan tonne Waterworld-paikkaan. Ja sitten vielä 3. Mä laitan nää ulkohousut ja mulla oli aamulla nää päällä. Että nää on semmoset toppahousut. Hyvä kun menee hiihtää tai kävelee tonne ulos vähän pidemmäksi aikaa. Sitten vetskari ylös. Laitan tän takin kiinni. Jep. Sitten nää housut kiinni. Vetskari ylös. Sitten näissä on myös henkselit, että ne pysyy ylhäällä paremmin. Tälleen. Okei, nyt alkaa tulla kuuma. Ja näissä on 1 tasku tässä. Ja sitten mä en nyt laita tätä, mutta mulla oli sitten, kun mä hiihdin ja sitten kun mä menin aamulla ulos, mulla on tämmönen baklaava, mä luulen, että niitä kutsutaan. Että tän voi laittaa hatun alle, että pää pysyy lämpimämpänä. Ja sitten tässä on tämmönen suujuttu, että pystyy laittaa tähän naaman eteen. Että sit kun on tuulta ja muuta, niin, ja sit näistä voi vetää kiinni. Joo. Tälleen, että pysyy lämpimänä. Silmät vaan näkyy. Mut mä en nyt laita tätä, kun mä vaan kävelen nopeasti tonne. Mut mä laitan tämmösen pipun. Tää on mun äidin pipu, mut mä otin sen, kun se sisäpuoli on tosi lämmin. Se koko sisäpuoli on tämmöstä pehmeetä, että tuuli ei mene näistä rouvista läpi. Että tämä hattu päälle.
Ja mitä muuta? Takki, ulkotakki. Tää on myös mun äidin takki, kun mulla ei oikeastaan ole semmoista hyvää toppatakkia, niin mä otin sieltä tän. Tässä on tämmöset käsisuojat. En tiedä, jos tälleen haluaa tehdä, niin käsi pysyy lämpimämpänä ja sitten tuuli ei mene tästä rausta sisään. Mut mä en nyt käytä tota takki päälle. Mut joo, tää on aika paksu takki. Ja sitten tää myös, jos laittaa vetskarin kiinni, niin tää menee tosi ylös, että mä en edes tarvii mitään huivia. Et kun tää menee tähän saakka. Ja sitten jos mä laitan tän hupun ylös. Oi! Okei, nyt mun hiukset näyttää vähän hassulta, mutta jos mä laitan tän hupun ylös, niin tää on oikeasti tosi lämmin. Et täältä ei mikään tuuli pääse läpi. Ja sitten vielä viimeisenä mä laitan mun ulkokengät. Mä käytän kuomia, semmoset isot lumikengät. Mä laitan ne jalkaan. Ja sitten mä oon yleensä täällä käyttänyt 2 hanskaa. Että tämmöset hansikkaat, pienemmät, tämmöset. Ja sitten niiden päälle mä oon laittanut tämmöset paksut lumihanskat. Et sitten tuplahanskat, että kädet ei jäädy. Koska mä myös oon koko ajan ottamassa mun kännykkää ulos ja kuvailen ja otan eri kuvia tälleen, niin mun käsi tulee tosi kylmäksi, niin sitten se lämpenee tosi nopeasti, jos mulla on 2 hanskat. Et joo, näillä asuilla mennään sit ulos. Tää on nyt mun vikapäivä täällä Levillä. Täällä on kirkas taivas, sininen taivas Helsingissä. Ei varmaan oo, en tiedä milloin mä näen auringon seuraavan kerran. Mut joo, eilen mä kävin siellä poroaktiviteetissa taas. Ja sitten meillä oli ryhmä illallinen. Ja sitten sen jälkeen me leikittiin lumessa ehkä puoliyöhön asti. Ja sitten tänä aamulla oli tää husky-ajelu taas. Nyt oli sen verran lunta, että ihmiset pysty myös tehdä sen 5 kilometrin ajelun, kelkka-ajelun niiden haskien kanssa. Mutta tää ryhmä, aika monet halus mennä siihen. Ja niitä kelkkoja oli mun mielestä 8 tai 9 vaan, niin minä ja kaikki muut, jotka on silleen töissä tässä Lapland Travels jutussa, niin me ei saatu tai meillä ei ollut tilaa mennä siihen mukaan, niin me jäätiin siihen kotaan ja juotiin glögiä ja syötiin pipareita ja sitten otettiin kuvia muista. Mutta sitten me kuitenkin päästiin mennä sinne silittää niitä haskeja siinä lopussa. Mut joo, on vielä se moottorikelkka-ajelu. Mä en varmaan oo siinä mukana, kun olin siinä viime viikolla mukana ja se on aika kallis ja meillä on budjetti, tai tällä yrityksellä on budjetti meille työntekijöille myös. Mut sitten nyt menen tohon ryhmälounaalle mukaan. Mun pitää tehdä yksi Husky IG postaus sinne Lapland Travels IG:hen, koska tänään on viimeinen päivä, että toi 3. ryhmä pystyy varata sen aktiviteetin, jos ne haluaa tehdä sen sit ensi viikolla. Mut sit minä ja sit se yksi Vlad, joka on myös työntekijä, niin me lähdetään bussilla sitten 14 tunnin bussimatka takas Helsinkiin. Niin viimeinen iltapäivä Levillä. Heippa Levi! Ehkä nähdään toisenkin kerran. Toivottavasti te tykkäsitte tästä mini-Lappi-vlogisarjasta. Tykätkää tästä videosta, jos oli mielenkiintoinen. Jos jää mitään kysymyksiä Lapista tai mitä mä oon tehnyt täällä, niin voitte laittaa kommenttia ja mä vastaan niihin kysymyksiin. Moikka! Lapland Travels! Hope you guys have an amazing time. Goodbye. We love you. Love you.